Moro! On Arto, päivä tämän Arto vuotta elokuvan vuodelta 1993. Mikä on muuka kuin ei pakopaikkaa. Se olisi budjetti ja paksamistieto. Elokuvan budjetti oli noin 15 miljoonaa dollaria, kun tässä paksaa ylikin. Nimittäin elokuva tietysti noin 64 miljoonaa. Aika hyvin elokuvalta, joka ei ole kyllä toiminta-elokuva vasta kuin elokuvan loppupuolella enimmäkseen. Mutta tämä on niinku draama-elokuva. Ja minkä takia Van Damme meni tekee aika paljon niinku siis toiminta-kautta draama-elokuva, niin siinä on yksi syy itse asiassa. Van Damme ei halunnut tulla tunnetuksi näyttävistä potkuistaan. Hän ei halunnut olla liikaa toimintastaraa. Hän halusi niinku tehdä enimmäkseen draama-puoleista. Viidettä, niin sen takia Van Damme meni ja teki tämän elokuvan itse asiassa täydellisen sotilaan jälkeen, kyllä. 93. Elokuvan Wikipedia-puolella lukee näin. Kehitys- ja kirjoittaminen puolella lukee näin. Jorah Esterhaas kirjoitti alkuperäisen käsikirjoituksen ohjaaja Richard Magwanin kanssa. Richard Magwan on sama kaveri, joka itse asiassa ohjasi Jedin paluu-elokuvan. Jonka kanssa hän oli tehnyt kaksi elokuvaa. Hän oli alunperin kirjoittanut käsikirjoituksen enemmän vakavaksi draama-elokuvaksi kuin toiminta-elokuvaksi. Tai siinä oli niinku pikkusin toiminta-elementtejä alkuperäisiä jonkun verran, mutta ei niin paljon niinku loppupeleissä, mitä tässä versiossa oli kyllä loppupeleissä kyllä jo. Mutta Esterhazyn mukaan käsikirjoituksen otti ja tuhosi monta vuotta myöhemmin Jean-Claude Van Dammen Nowhere to Run, eikä juuri tämä elokuva. Tämä alun perin tämä elokuvan nimi olisi pitänyt olla The Pals, olisi ollut pitänyt olla elokuvan nimi. Ja elokuvan pääroolissa olisi pitänyt olla Mel Gibson, koska tämä oli itse asiassa tarkoitettu Mel Gibsonille. Mutta kun Mel Gibson ei tullut näyttelemään tämän elokuvan sitten, niin Gibson periaatteessa meni näyttelemään muuta elokuvaa, ja mä muistan, että Gibson taisi tehdä samaan aikaan, kun tämä tuli ulos, niin ikuisesti nuori elokuvan Jamie Lee Curtisin kanssa. Olin nähnyt kyseisen elokuvan muutaman kerran, ja se oli hyvä draama-elokuva, kyllä sekin joo, mutta tämä elokuva oli alun perin tarkoitettu Mel Gibsonille, mutta Jean-Claude Van Damme tuli ja nappasi sitten tämän elokuvan päänäyttelijän paikan itselleen sitten. Täällä myös sanotaan näin, että Esterhaz sanoi, että se menetti herkkyytensä ja se menetti kaiken. En halua muistaa sitä elokuvaa. Eikä Esterhazin mielestä tämä oli hirveä elokuva. No ei tämä nyt niin paha loppupeleissä ollut kyllä mun mielestä. Se oli niin kuin hieno homma, että tämä elokuva laitettiin muutamia. Se on se toiminta-elementti kohtauksiin pikkusen. Mutta niitä olisi kyllä sanonut olla vähän enemmänkin kyllä, joo. Mutta tämä elokuvan loppupuoli, se on kyllä mun mielestä tämän elokuvan parasta antia kyllä erottamista, koska se toimintavaihe käynnistyi elokuvan loppupuolella kyllä. Varsinkin se alkaa siitä kohtaa, kun Sam, jota Van Damme näyttelee, niin se lähtee niitä poliiseita, ehkä seriffejä, seriffiapulaisia karkuun siellä, kun se on siellä metsässä telttailemassa ja sitten se hyppää moottoripyörään ja lähtee karkuun. Ja siinä kohtaa itse asiassa, kun Van Damme hyppää sen moottoripyörään, siinä käytettiin vaijeria ja se huomaa kyllä aika hyvin. Niin. Vaijeritekniikkaa käytettiin siinä kohtaa. Sitten sen jälkeen alkaa sitten se elokuvan loppupuoli, eli se toimintapuoli, joka on itse asiassa elokuvan parasta antia minulle toiminta-elokuvan ystävälle. Kyllä. Eli jos tykkää draama-osuuksista, niin se kyllä kannattaa katsoa kyllä erityisesti myös. Mutta jos myös tykkää toiminta-elokuvista, niin tämä koko hemmetin elokuva kannattaa katsoa alusta kyllä ehdottomasti. Vaikka mä en silloin ekalla katselukerralla mä en ollut kyllä tyytyväinen. Se oli VHS-kasetti aikaa, niin mä olin vähän sellainen. Kysyin itseltäni, että mitä helvettiä mä oikein kattelen. Draama-elokuva osittain, mutta elokuva loppupuoli, toiminta-elokuva puoli. Oli vähän tässä mitään järkeä. Mutta no, myöhemmässä vaiheessa mä oon ainakin onnistunut hyväksymään tämän elokuvan loppupuolella, kyllä. Täällä takakannassa lukee hyvin, kun laki ei pysty suojelemaan viattomia, on taisteltava lain suojattoman tavoin. Kyllä, lukee tuossa kohtaa punaisella.
Joo. Tämä itse asiassa tämä kansikuva, tämä on itse asiassa sama, muistaakseni, mikä taisi olla VHS:llä siinä 90-luvun alkupuolella. Tämmöinen muistikuva mulla ainakin on. Ja mä luulisin, että tästä elokuvasta varmaan poistettu aika paljon kohtauksia myös. Nimittäin kun tätä uudelleen käsikirjoitettiin, niin sen takia tästä varmaan poistettu kohtauksia. Mua niin hämäs yksi asia tässä elokuvassa, kun siinä elokuvan loppupuolella FBI tulee kuvioihin tää elokuva. Ne rupee etsiä tota Samia. Ja kun Sam on siis ensin kuulutettu vankikarkuri, niin ne rupee sitä etsimään sitten, niin mä veikkaan tässä elokuvan alkuperäisessä versiossa varmaan sillä Samilla olisi alun perin pitänyt olla kohtaus FBI-agenttien kanssa, epäilisin näin. Mä veikkaan, että se on leikattu elokuvasta pois. Kyllä, totaalisesti. Mutta mä voin olla kyllä väärässäkin, kyllä joo. Tätä on mun mielipide kyllä vaan. Elokuvan ohjaaja on Robert Harmon. Se on sama kaveri, joka on itse asiassa Liftarin. Siis Rutger Hauerin Liftarin. Kyllä, sama ohjaaja. Ja ei huono ohjaajavalinta, ei todellakaan. Mun mielestä Roger Harmon olisi kannattanut periaatteessa tehdä vähän niin kuin vakavampia elokuvia kyllä loppupeleissä. Että ei tämmöisiä niin kuin siis toiminta draamoja enimmäkseen, mutta vähän vakavampia semmoisia jännityselokuvia kyllä ehdottomasti. Tämä elokuva oli itse asiassa ensimmäinen valinta Van Dammelta ja Columbia Picturesin välisestä kolmen elokuvan sopimuksesta, ensimmäinen niistä. Ja Van Damme sai palkkaa itse asiassa 3,5 miljoonaa per elokuva. Columbia sanoi, että elokuva oli uskollinen hänen yleisölleen ja ylitti yleisön tavoitteen, kyllä. Loppupeleissä kaikki oli suurin piirtein miespuolista fanilaumaa, joka halusi nähdä Van Dammen tekevän näyttäviä potkuja ja sitä kaikkea, mitä Van Damme teki niin kuin Bloodsportissa ja Kickboxerissa. Mutta Van Damme ei halunnut tulla tunnetuksi näyttävistä potkuista, ei todellakaan. Se halusi osaa näyttää niin kuin naispuolille yleisölle, että hän osaa näyttää draama-elokuvassa. Sen takia Van Damme valitsi tämän elokuvan, kyllä. Ja tuotti tulosta Van Dammen puolesta, kyllä. Että Van Damme oli hyvin ylpeä sen siitä, että hän teki, mutta tänä päivänä Van Damme ei halua puhua tästä elokuvasta todellakaan enää ollenkaan. Että mä veikkaan, että Van Damme oli hyvin pettynyt lopputulokseen, että tämä elokuva ei tiennyt 64 suurin piirtein miljoonaa dollaria. Että elokuva olisi pitänyt päästä yli sataseen, voisi sanoa näin, mutta Van Damme ei ollut tuossa vaiheessa mikään Jim Carrey, ei todellakaan. Koska Jim Carrey hän tiansi hemmetin hyvin komedia-elokuvillansa kyllä loppupeleissä, niin kuin Mask, Ace Ventura totta kai. Mutta tuossa on yksi asia, minkä takia Van Damme oli niin kuin liian ylimielinen, johtui varmaan siitä, että Van Damme käytti tuossa ajalla itse asiassa niitä huumeita. Kyllä, ne sai itse asiassa Van Damme uskomaan, että hän on täysin voittamaton. Sama asia toistui Street Fighter-elokuvassa myös, 94, kyllä. Van Damme luuli, että häntä ei pysty voittamaan mikään tai kukaan, niin sen takia Van Damme sitten jatkoi sitä peleilyä niin kauan aikaa, kunnes se päätti sitten mennä vieroitukseen sitten ja sinä vuonna 1999 sitten se hankkiutui vieroitukseen ja se siitä sitten siihen loppui sitten peleillä huumeiden kanssa kyllä jo. Ja sitten Van Damme rupesi sitten palaamaan takaisin juuri siihen, mitä sen olisi alun perin pitänyt olla. Niin teeskennellä vaan kunnon elokuvissa, eikä tehdä kunnon leffoja. Juuri niitä, mitä fanit haluaa nähdä kyllä ehdottomasti. Ja sitten loppupeleissä Van Damme rupesi hyväksyä niin se, että hänen täytyy olla tyytyväinen siihen, että hänellä on itse asiassa hyvä fanilauma, joka tukee hänen elokuvapäätöksiään, eikä yhtään
tänä päivänä hauku hänen elokuviensa ollenkaan. Että vaikka siellä nyt on niin kuin, siis joku on, se on semmoisia elokuvia, niin kuin, mitä mäkin katson, niin kuin, että pitikö toiminen tekeen. niin kuin esimerkiksi, en mä nyt sano sen huono elokuva, mutta se olisi voinut olla parempi, niin mitä Maximum Risk, sitten Knock Off, eikä tota, siis tämä, eikö se ollut täystyrmäys suomeksi, joo, kyllä taisi olla. Et siinä oli kyllä elokuvat, jotka olisi voitu tehdä vähän niin kuin paljon paremmaksi, kyllä ehdottomasti. Mutta Van Damme ei ole mikään täydellinen näyttelijä, ei todellakaan. Se uskotteli liikaa itsestään kyllä lopuksi. Hän pystyy samanlaisiin saavutuksiin kuin Jim Carrey pystyy. Kyllä, mutta Van Damme ei ole Jim Carrey. Ei todellakaan. Täällä myös lukee, että Van Damme sanoi myöhemmin, käsikirjoitus ei ollut hyvä. Kirjoittaja kertoi minulle, että aikoo korjata kaiken. Olin hänen talossaan, hän kätteli minua ja lupasi minulle, että hän korjaa siis käsikirjoituksen, mutta sitä ei tapahtunut ollenkaan. Mut ei sillä asialla voi yhtään mitään, ei todellakaan, mutta pääasia, että me saatiin jonkinlainen versio sentään tästä elokuvasta, vaikka taas voin olla paljon parempi, jos oltaisiin lisätty sitä toimintaa aikaisemmin moneen kohtaukseen, eikä vaan sen verran muutamaan kohtaukseen, mitä tässä elokuvassa on. Tämä on nyt suurin piirtein 1,5 tuntia kestää tämä elokuva, eikä 91 minuuttia. Ei paha, mutta mä olisin kyllä antanut tälle elokuvalle sen ajan suurin piirtein, että se tunti 45 minuuttia suurin piirtein, tunti 50, eli jopa 2 tuntia. Mutta mä veikkaan, että alkuperäinen versio olisi varmaan pitänyt olla vähän pitempi, mitä tämä oli nyt sitten, kun tätä on leikattu, mutta kaikkea ei voi saada. Ikärajan suositus 15. Tämä nyt ei ole mikään raaka elokuva, ei todellakaan. Lähdetään nyt kattelemaan. Viimeisimmästä katselukerrasta se taisi mennä varmaan pari vuotta sitten taisi olla. Kun mä rupesin miettimään tuossa, kun mä katsoin tätä alkua, että olisiko siitä tullut pari vuotta. Mä oon viimeksi katsonut tämä elokuva. Kyllä. Näin mä nyt ainakin muistelisin, että asia meni silloin 2 vuotta sitten. Enimmäkseen mua ihmetytti tämä, että Rosanna Arquette, joka näyttelee Van Dammen kanssa tässä elokuvassa, niin se itse asiassa oli myöntänyt, se ei pitänyt Van Dammesta ollenkaan. Mutta silti ne meni ja teki rakastelukohtauksen tämä elokuva. Taisi varmaan tätillä mielipide muuttuu sen jälkeen, voisin epäillä näin. Mä voin olla kyllä väärässäkin kyllä. No, Rosanna Arquette ei pitänyt Jean-Claude Van Dammen kanssa työskentelystä. Ja totesi useassa haastattelussa, että hän otti roolin vain siksi, että hyviä osia oli vähän. No ei niitä kyllä hirveästi ollutkaan, mutta kun ottaa nyt huomioon, että paljon tästä elokuvasta on leikattu kohtauksia, kenties jopa Arquettelta sekä myös Van Dammelta, niin niitä varmaan ollut muutama, voisin niin kuin näin epäillä. Täällä myös lukee täällä, mikä oli elokuvan työnimet. Silloin kun tätä elokuvaa tuotettiin, se oli alkuperin nimi, oli se The Pals. Sitten toinen nimi oli The Crossing the Line. Kohtalaisia nimiä kyllä täällä elokuvalla, mutta mä tykkään enemmän tästä Nowhere to Run nimestä kyllä. Tää mun mielestä sopii täällä elokuvalla tuo nimi kyllä ehdottomasti. Ei pakopaikkaa. Nyt on sitten mun suosikkikohtaus, niin mulla on itse asiassa 2, ja nyt mun täytyy valita, että kumpi se nyt sitten on. Onko se elokuvan alku, onko se elokuvan loppu? Ja mä oon aika paljon valinnut sitä elokuvan loppua, niin mä valitsin sen elokuvan lopun kyllä nyt myös tässäkin elokuvassa. Kun se meni siihen toiminnan puolelle, se elokuvan loppupuoli kyllä ehdottomasti, varsinkin vanhamme, hyppää ampua asalassa, että sanoo, au revoir, fuck. Au revoir, mulkku. Mahtava kohtaus. Se on mahtava kyllä, joo. Ja sitten varsinkin tämä Van Dammen ja Ted Levinin taistelukohtaus.
se oli kyllä hyvin suunniteltu, mutta se olisi voinut olla kyllä paljon paremminkin myös. Mutta mä hyväksyn tämän taistelukohtauksen tällaisena kuin tämä on tässä elokuvassa. Se olisi voinut olla huonompikin, mutta pääasia, että me saatiin kohtalaisen hyvä taistelukohtaus tämä elokuva kylläkin joo. Koska Wanda me ei voinut jättää fanejansa näkemättä kunnon taistelukohtausta elokuvan lopussa. Ei todellakaan. Ja tuommoista tähtiarvio, niin 3,5 tähteä ehdottomasti. En vitsi antaa sitä 4 enkä 5, mutta 3,5 tähteä se on hyvä määrä kyllä tälle elokuvalle. Ja niin kuin mitä mun piti sanoa sitä elokuvan alkupuolesta, niin se alkupuoli kyllä on aivan loistava. Varsinkin kun Van Damme, se mennään ne muut vankikarkurit, mennään varastaa sen auton, millä Van Damme on lähdössä kaverinsa kanssa karkuun. Ja se on hyvä, kun se ottaa sen pumppualikasta ja ostaa sitä jätkää, joka siirtyy sen kuskin puolelle, siitä yrittää varastaa sen auton. Niin se, jos varastat auton, joudut helvettiin. Mahtava. Mahtava kohtaus, kyllä joo. Ja se oli niin kuin hienoa, että tässä alkuun se oli pikkusen semmoisia pieniä niin kuin humoristisia kohtauksia, mutta niitä ei ole tarpeeksi paljon. Vanna myös voi kyllä kokeilla sitäkin tilannetta, niin kuin, että tuoda pikkusen humoristisuutta tähän elokuvaan myös mukaan, mutta mun mielestä se riitti ihan hyvin se kohtaus, millä mä kyllä nauroin. Kyllä aika hyvin kyllä, mutta tämä Vanname on siellä pienessä lammessa pesemässä itteensä. Ja sitten se mukin, tämä sisko tulee sinne sitten, ja Vanname nousi se ylös, että muna paljon. Ja sitten tietenkin se huomaa, että peruutetaan takaisin. Mä nauroin sen kohtaan Vanname ilme, että voi hemmetti vieköön. Se oli kyllä näkemisen arvon, kyllä joo, se ilme kyllä Vandammella, että yhtäkin, voi helvetti. Naispuolista väkeä tulee kuvia äkkiä takaisin piiloon. Se oli mahtava kohtaus, kyllä joo. Ja, tässä on mahdollista alkuvasta ei pakopaikkaa, nowhere to run. Ja, mun piti alun perin tehdä kauhuelokuvan arvostelua, kun tää Halloween lähestyy nyt sitten, onko se nyt tiistaina on Amerikan Halloween. Ja mä menen Amerikan aikataulun mukaan Halloween kohdalla, mä en mene suomalaisten mukaan, kun Suomessa on muistaakseni ensimmäinen päivä taisi olla toi Halloween. Niin mä en mene suomalaisten Halloweenin mukaan, mä menen amerikkalaisten Halloweenin mukaan, se on paljon parempi kyllä ehdottomasti. Niin se Halloween arvostelu tuo sitten ensi viikolla kyllä sitten jo, että mä vasta tiedän mikä se voisi olla. Se voi olla perjantai 13. päivä, se voi olla yhtäkin Halloween, tai se voi olla sitten Paineen Elm Streetillä, se voi olla mitä vaan. Se voi olla vaikka Hatchet. En osaa sanoa vielä, en osaa sanoa. Eikä mä nyt jotain keksi. Mutta nähdään ensi viikolla. Sun moro.